Tampereen koirauinti on perustettu vuonna 2013. Nokialla sijaitseva uimala on Pirkanmaalla ainoa. Muualla Suomessa uimaloita on noin kymmenkunta. Ihan alkuperäinen idea lähti siitä, että mä oon vähän yllytyshullu. Kaverin kanssa keskustelin, kun hän asuu Jyväskylässä ja siellä oli silloin jo koirauimala. Ja hän käytti koiriaan siellä ja mä olin vähän, että no ei meillä oo Tampereella. Ja sitten hän heitti ajatuksen, että no perusta. Ja mä olin, että en varmaan perusta. Ja sitten mä vähän mietin ja siitä se niinku lähti. Uimali! Meillä on käynyt ihan pienistä chihuahuoista Irlannin susikoiraan asti kaikki siltä väliltä, että on harvinaisia rotuja ja sitten on hirveän yleisiä rotuja. Että osa tulee pitämään hauskaa ja vaihtelua hakemaan siihen lenkkeilyyn ja osa tulee kuntoilemaan oikein ja osa tulee kuntoutumaan leikkauksen jäljiltä tai nivenrikkosena ja osa tulee laihduttamaan. Ja kaikki syyt, miksi me ihmiset uidaan, niin niistä samoista syistä koiria uitetaan oikeastaan. Mulla on kaksi koiraa. Vaalea koira on 8-vuotias Crofoolander Hikka. Ja muka on samanrotunen, vähän vaan eri taustalla, mutta roturisteytyspentu. Ja muka on nyt 3 vuotta. Nämä on liikkuvia koiria ja tykkää kuntoilla. Ja ne molemmat on innostunut tähän. Että ne väsyy tämän jälkeen mukavasti ja tuntuu, että ne on niinku, se on sille, niille kuntoilua ja sit semmoista mielenvirkistystä yhtä lailla, että ne tuntuu nauttivan. Joo, eli toi, joka istuu tuossa lattialla, se on Lilli. Ja se on 4-vuotias pyreneiden paimenkoira, pitkäkarvainen. Ja se on tämän Ellen emä, eli tämä on 7 kuukautta. Ja hoidetaan sun lastas, niin. Jos käydään pitämässä kivaa, niin silloin voi käydä silloin, kun siltä tuntuu. Mutta sitten jos on joku tavoite, niin kuin esimerkiksi lihaksien kasvattaminen tai niin kuin se lihaskunnon kasvattaminen, ylläpitäminen, niin sitten kun se on säännöllistä, niin se on hyvä. Se ei rasita niveliä, lihakset tekee töitä, eli se on tavallaan pehmeä liikuntamuoto, mutta kuitenkin tosi niin kuin kuluttava. Toiset käy kerran viikossa, toiset käy kerran 2 viikossa, ja sitten on niitä, jotka käy silloin tällöin. Tällei talvikaudella erityisesti, niin tuohon agilitiinkin, niin se on hyvä niin kuin lisä pitää sitä lihaskuntoa yllä ja treenata, niin se on sitä kautta. Koira pitää lenkittää ja pestä ennen uimavuoroa ja sen jälkeen. Vaikka uiminen on rankkaa, koirat odottavat uimista innolla. Mä sanon jo kotona, että mennään uimaan. Että siinä ne on jo silleen, että aha, että kyllä ne niinku tietää. Tai musta ainakin tuntuu, että ne tietää. Että ainakin ne on silleen innossa. Tää nyt ei ehkä vielä, mutta ehkä ensi kerralla. Tulee ihan pentuja opettelemaan uimaan ja aikuisia, jotka eivät koskaan mennyt uimaan, niin niistä tehdään uimareita ja sitten niitä, jotka on valmiiksi uimareita, niin tulee kaikenlaisia uimareita. Ehkä semmoiset on kaikkein mielenpainuvimpia, että jonkun koiran kanssa on niin kuin käyty moneen kertaan, mä oon kahlannut sen kanssa tuolla ja aina se on näyttänyt räpiköinniltä ja siitä ei niin kuin tuntuu, että siitä ei tule mitään. Ja sitten se yhtäkkiä se koira niin kuin hiffaa, että ai täällä uidaan ja sitten se lähtee ja sitten se ei tarvi mua enää. Niin ne on ehkä niitä niin kuin parhaita hetkiä.